kaikki näkee. Mä olen aivan älyttöön muokkietoinen. Mä laitan sortaa mun autoni lämpee. Koska se ei ilmeisesti osaa lämmetä. Nyt saa riittää. Nyt on pakko lähteä liikkeelle. Huhu! Mitäs te katsojat siellä kotona lämpimässä? Täällä on tällä hetkellä, tällä kirkon kylällä on tällä hetkellä miinus 16 astetta pakkasta. Eli tarkoittaa sitä, että matusvarre ei tee pihalla yhtään mitään. En laikaan, en mitenkään tule tekemään mitään ulkona, mutta se ei ollut sun päivän aihe. Tai selvitään. Saa tämän pihapiirissä taas ulos, kun kaikki on ihan jees. Toi, joo. Luojan kiitos, minä en ole enää teini, enkä elänyt teiniaikojani tai mitään muutakaan nykyaikana. Koska nettideittailu tai ylipäätänsä deittiäpit, niin luojan kiitos, mä olen saanut on sen verran vanha-aikana, mun ei ole tarvinnut käyttää mitään appia löytääkseni esimerkiksi nykyistä emäntääni, koska ei jumalauta, sitähän ei olisi yhtään mitään. Tämä tuli mieleeni, kun mä kattelin, se taisi olla Ilta-Sanomien uutisissa Ilta-Sanomien uutissa oli, että kun on vaikeaa löytää nykypäivänä kumppania ja kun on näitä kaikkia äppejä ja ne on vaan niin vaikeuttanut, se on tehnyt niin siitä hankalempaa. Ja on tullut niin ikäkysymys ja lähinnä ulkonäkökysymyksiä. Mä voin sanoa, että kyllä. Mä olen käyttänyt, mikä helvetta se oli, ei se ollut Tinderi, vaan mikä hitto mahtoi, en tiedä. Se oli näitä ihan ensimmäisiä, kun tuli. Ja toi, joku mulle sanoi, pist sinne. Ja mä pistin silloin joskus, mitä mahtoi, vuosi. 2000 ja jotain. Ja siellä on kauhean yleistä nää appit, eikä nämä. Ja tuo. Ja mä muistan sen, kun siellä oli, kun mä katsoin, kun joku haki jotain. Niin se oli aivan mahdottomia kriteereitä. Ihan mahdottomia kriteereitä. Siellä oli kaikki, että täytyy olla sen ja sen ikäinen. Se ikähaarukka oli sit tyyli joku. Sun täytyy olla 18-21. Sun täytyy olla 1,81 m. Ja sun täytyy olla akateemisesti koulutettu vakityöpaikka ja sporttinen ja vaaleet hiukset ja kauheetton sixpackia. Mitä? No ei se näin mennä, mutta kumminkin siinä oli ihan hirveet vaatimukset oli näillä ihmisillä. Mä olin sanonut, että voi herran jumala sentään. Koska mitä helvettiä tällä on mitään tekemistä sen. Siis okei, nää on siinä kivoja perkkejä, jos jompikumpi on töissä tai jotain tällainen, otetaan esimerkiksi, niin onhan se kiva juttu, auttaa asiaa, joo. Tai jos sun kumppanilla sattuu olla ajokorttia tällainen näin, niin onhan sekin ihan jees. Mutta ei silti kerro, että millaisen ihmisen kanssa rupeat olemaan, mikä on mun mielestä paljon tärkeämpää. Koska niin joku hakee, että täytyy olla tatuointeja ja moottoripyörä tai tatuointeja ja pemari. Sellai. Ahaa, eli se saa olla joku vaimonhakkaaja, täyspsykopaatti, alkoholisti, tupakoija. Alkoholisti, joku tämmönen, mikä vetää kaksi käsi pitkin viikkoa, hakkaa vaimot, lapset ja lemmikkieläimet, ei hätää, silloin tatuointia, moottoripyörä. Tämä oli nyt tosi huono esimerkki, mutta ymmärrätte kumminkin. Tällainen, että mä olen niin vanha-aikainen,
mun täytyy sanoa, että mä olen niin vanha-aikainen, että mua on nyt lähinnä kiinnostaa, millainen se ihminen on. Ei se, mikä se... Siis onhan kaikki kyllä harrastukset tämmöisetkin kivoja. Joo, totta kai, jos sattuu samoin, niin synkkaa ja tällä ja näin ja hieno homma. Mut esimerkiksi niin kun otan tällä harrastuksen, niin kun minun ja emännän harrastukset eroo toinen toisestaan. Hyvin paljon. No niin, me ollaan oltu pitkään yhdessä. Ihan naimisissa ja on lapsia ja tälläin. Ja se, että meillä on jopa pituus erokin. Toisinpäin. Hän on mua mielestäni hivenen sentin ehkä pidempi tai jotain. En ole ihan varma. Mut toi... Ei tää niinku ollut mikään este. Mä oon tämmönen satana perkele monella romuttamolla partansa kasvattanut höveli ukko. Ei sekään ollut mikään este. Vaan se oli se, millaisia ihmisiä me oltiin. Niinku, millainen persoonallisuus. Meidän jutut synkkas toistas kanssa. Ei se ollut, se ei niinku, meillä ei ollut mitään kategoriaa, eikä mitään tämmöstä niinku, että mä en ole paljon sun kanssa, koska sulla on akateemista koulutusta. Mitä vittua? Niin tuntuu niinku, että nyt siis en mä ihmettele, jos se ihmiset löydä niinku, partneri itselles tai jotain. Siis, ihmisillä on älyttömät vaatimukset. Jukolauta. Ihmisillä on pahemmat vaatimukset kuin mulla autojen suhteen. Ja mäkin tavallisen avomielinen ole ja suostun ajamaan melkein milloin vaan paitsi ranskalaisia. Hän on ihan vitu hirveen kautta. Melkein ollut mitä? Kolme ranskalaista autoa. Hyvin oli. Siis perusauto. Mutta ei nyt mennä autoaiheeseen, ollaan tässä treffauksessa. Niin toi... Sitten mä olen niinku kuullut tämmösen, että minkä takia niinku ihmiset on jättänyt puolisonsa. Joku oli jättänyt sen takia, kun toinen oli jäänyt nyt työttömäksi. Okei, mihin teidän parisuhteenne on perustunut alun perin? Tietysti parisuhteet on erilaisia. Mikäs minä olen sitä tuomitsevaa, mutta siltä se kuulostaa, mulle se kuulostaa vähän ufolta. Tai sit on näitä, että no kun puolisolle oli tullut vähän vatsavakkaraa, niin en minä halua nähdä kinkkua sängyssä, niin minä otin eron. Sillä sinä olet siis vähän pinnallinen ihminen. Mutta ei se, siis kun ei tääkään väärkää, semmosia ihmisiä on. Me ollaan erilaisia. Mut silti se, niinku, tää niinku, tuntuu tää nykypäivä treffaaminen ja parisuhteet tuntuu jotenkin niinku, en mä tiedä, mä oon tullut varmaan vanhaks tai jotain. Who knows? Todennäköisesti vanhaks. Mut miettii se, että on niinku, ihmiset, mitkä ei tajua sitä, että elämä muuttuu. Elämä oikeesti muuttuu. En mäkään ole enää semmonen, millainen mä olin silloin joskus, kun me emänä kanssa tavattiin ensimmäisen kerran, kun mä olin 18, hän oli 17. Niin. Sori, en ole enää niin komea uros. Oho. On toi hyttystä kiintorotakin, jos tullut vähän leventymään ja kaikkea. Vähän ruvunut värikin lähteä parrasta. Ja... Kyllä se siitä tekee. Ja sitten on semmonen, mitä ihmiset ei ymmärrä, tuntuu niinku parisuhteessa se, että arki. Aluksi kaikki on hienoa, hauskaa. Sitten tulee se arki. Se vähän jämähtää kaikki. Mutta sitten tuleekin tämmönen, että kun se on parisuhteen eteen, täytyy tehdä jotain. Ettei se arki tee, no, arjesta arkea. Ja kyllä silti elämään mahtuu kaikki pieniä iloja, mutta se vaan, että elämä muuttuu. Ei se aina ole sitä, vaan se muuttuu. Mut kumminkin. Mä oon tässä 10 minuuttia puhunut tästä. Mut tosiaan mä en ymmärrä. Tai siis välitä. Tinderi. Vau. Wow. Mä en pärjäisi yhtään. Miettikää nyt. Tällä naamalla, tällä vipo. Tinderissä. Joo, koko ajan. Niin toi, en mä tiedä. Mut mä oon ollut matusvartalvel melki. Se on moro.